Uusi riepumatto tuotiin lattialle. Monta pientä jalkaa sillä piipertään. Monta kysymystä tehtiin kutojalle. Äiti, mistä saatiin raita tää ja tää? Vastas äiti, että kunhan maton loi, joka matto tilkku hänelle tarinoi. Paljon vanhaa, hiukan uutta, monen muiston kirjavuutta, yhteen riepumattoon kätkeytyä voi. Tää on paita meidän ensimmäisen vauvan. Kuopus kulta repi viimein rikki sen. Tuossa kultaa kuva leikki puvun hauvan. Myöskin se on ollut perinnöllinen. Tuokin lappu vihdoin viimein hyljättiin. Ennen tärkeä on ollut niinpä niin, ettei muuten toimeen tultu lasten oma äidin kultu siinä vihjaa kaurapuurolautasiin. Meidän häistämme on kuva albumissa. Sulhon vihki frakki vihdoin viherjöi. Mummo huiviansa säästi piirongissa, mutta silkki itseänsä söi. Mummo lähti pari vuotta taaksepäin. Meille äiti jäi, mut äidittämä jäi. Tuossa on tumma surun huntu, siinä yhä surun tuntu. Riepumattokin on musta hetkittäin. Tästä tällaisesta uusi riepumatto. Pirtin lattialla maaten rupattaa. Joskus katso ilta naurun kuulematto, joskus huokauksen vaan se kullassa. Jos nuo tummat raidat ottaisimme pois, ei noin kirkkaita nuo vaaleatkaan ois. Huomaahan sen tämän tästä, et on elovärikästä, kuinka riepumatto muuta olla voi.